alta sulle mene. Mä pikat minut sitten pahaes. It's like full of peanuts and seeds. Penises? No. And what was full of peanuts? Cornflakes. Oh yeah. Oops. Oh my god. Sieltä on tullut saalis. Moi, muito linda. Oi, muito linda. It's very big fish. Vittu, kattokaa tota. Antakaa tota. Antakaa arvosana ykkösestä 10. Oh yeah, man. Mä oon somepelle. Mä pääsin tälle tasolle. Ammattilais somepelle. Professional. Vittu saattiin mun pelle. No niin on. Mut mä oon ammattilainen. Mä haluun tilata sut synttäreille, Timo. 14 minuuttia, Timo. Mä haluun nähdä niitä subeja. Ja tulee. Mä oon täällä niiden subien takia. Mä en oo minkään oman mielihyvän takia tässä. Mua vituttaa ja mua kärsin. Me kerätään rahaa nyt hyvän tekemään syyteen. Kuka se sieltä tulee? Voi hyvänen aika. Syn. She's so cute. Ja mä mennään laivalla jollekin saarelle, tän saaren sisällä, missä on ravintola. Chatti vihreäksi, yhtä vihreäksi kuin Timon muovikassi. Hei, hei. Postcracker. Ei vittu sun malli. Mitä kysyä? Mitä paljon olisi juteltavaa, niin. Joo. Motherfucking Testo Timo äijä! Vittu vaan Testo eikä mikään saatana mikkihiiri, hä? Kiitos sun meistä. Mä en mikään vittu mikkihiiri, hä? Toto näyttää paskalla. Mä näyttää kyllä jäällä. Suomalainen viikinkin tullut kuvaamaan ja dokumentoimaan tätä. Nehän innostaa huolemusta. Mä kestän tätä, on niin hauskaa. Kato toi, kato. Mitä vittua sä tänne toit? Mun valtakuntaan tommosen. Mulla ihan musta sukka. Mulla ihan kyrpänä, se on vihanen. Oho, pusu tuli. Antakin se pusun sulle. Mulla on sille, hei minäkin haluan. Jaa, mulla on mitään. Timohan ois ihan kunnon kalamies. Ja pujaa Venäboo! Hien omoli! Hyvä! Timo, sä huijasit sitä nyt. Tällä mä myrkin kaikkeen. Boa, muito boa. The middle kind of ship, and now digital kind of ship. Fuck! Whatever. That's what I trust. Perkele. Yeah, that's Vito. That's all. Well, in Finland we say hölkönkölkön. Hölkönkölkön. Hey, hölkönkölkön. Sings different language. Yeah. Marcel and Bruno goes English. You do Dutch. We do Finnish. And you do Brasileiro. Portuguese. Toinen syntymäpäivä Brasiliassa. Mitä? Yritä nyt. Se ei mene munaakin paljon kovempaa. Come on. Miksi ei se sammunut? Lehmän vatsalaukku ja suolistoa raakana.
tää vatsalaukku ja se olis vaan marinoituna, että se laitetaan vähän suolaa. Et se on vähän parempaa kuin tää. Level, tai, ja tää on paistettu, tää on hyvää. Testo Timo syö nytten raakaa lehmän kaulan rauhassa. Aamu palaksi keskiviikkona. Tervetuloa Brasiliaan. Okay, nyt istu kaasun nyt sykkeen. Can I start? Yes. For real? Yup. Yeah. Oh fuck! Come on, get the fuck out of here! Sopaton! Kaikki heilut, kaikki, ei oo mitään niinku, okay. Niin sä voit tehdä mulle mitä vaan, jos niinku, se on mun oma vastuu, mitä mulle käy. Sovelimeltä, olen blogaa pelaajille, olen tosiaan tehnyt YouTubea liki 10 vuotta ja sitten tullut näihin muihin some-alustoihin. Motto, että käy ihan jala ei toimi, mutta tääkin toimii, sitäkin toimii. Subit, donationit, joita tämän tapahtuman aikana kerätään, lahjoitetaan suomalaiselle striimaajalle nimeltä Aito Olavi. Hui, Timo väistelee, jumalauta! Tää on oikeesti ihan katsottavaakin touhuu. Vittu, kun mä en osaa lukea ne vitun sanoja, vitun vittu. Otto numero 9, sävelmän nimi on Huume Parta. Ei mikään vitun huume kikkura, huume viikset, huume nenäkarva. Tää on Huume Parta. Subaton 2020, Jolt, Jon, Live Twice, Let's Go. Mestolon RR Riku sekä Meugli. Mulla on Huume Parta. Sun oma ongelma on, jos se neuvos kasva karvaa. Setto testo. Ei se mitään, ota tästä antiestro. Messä pelle sinne baariin. Ei oo mitään verrattuna mun ajahuoska rituaaliin. Mistä kotoisin ei ole noin sun storisi. Sano mitä sanot, mutta minä pidän dopini. Mulla on huume tukka, Timolla taas huume parta. Koki sitten saamasi, että sitä matkan kulkematta. Nyt se on kyllä, nyt se on valmis. Vittu, me ollaan molemmat aika saatana kännissä, mutta ois kyllä jotakin ideoita, jotakin vettä kuin settis. Mikä sun settis on? Mä oon siis niin humalassa tää hetkellä, että mä olisin ihan valmis aloittanut promenaalua tällaisen. Mä luulen, että mä en tiedä, kun mä en oo tottunut alkoholiin, mä vaan mietin, kuinka pitkään mä voin ylläpitää. No, about sun peniksen mittainen niin tyhjä aukko. Sen en jos mietitte, niin mistä sen peniksen mitään tottunut.
I can't.